Keskellä Hampurin Speicherstadtia, Unescon maailmankulttuuriperintöä, on vuodesta 2001 lähtien sijainnut miniatyyri-ihmemaa. 17 vuodessa ja yli 800 000 työtunnissa on syntynyt 1500 neliömetrin alueelle yli 21 miljoonan euron rakennuskustannuksin superlatiivien miniatyyrimaailma. Tämä Saksan suosituin turistikohde pitää Guinnessin maailmanennätystä maailman suurimpana pienoisrautatienä. Tätä ihmemaata on käynyt tähän mennessä katsomassa yli 17 miljoonaa pientä ja suurta maailmanmatkaajaa. Valtava kokemus kaikille leikkimielisille seikkailijoille, jotka voivat sukeltaa jättimäiseen 9-osaiseen miniatyyrimaailmaan. Maailmanmatka mittakaavassa 1:87 alkaa Italiasta, johtaa Sveitsistä Saksan, Itävallan ja Skandinavian kautta Amerikkaan asti ja kasvaa vain entisestään. Yli 1000 junaa ja niiden yli 10 000 vaunua matkaavat päivittäin monta sataa kilometriä. Pohjan Itämerellä laivat uivat aidossa vedessä 30 000 litran vesialtaassa, jossa toimii simuloitu vuorovesi. Tieliikennettä Amerikassa, lentokentällä, Skandinaviassa ja ihmemaan kuuluisassa Knuffingenin pikkukaupungissa ohjaa tietokone. Yli 250 liikkeellä olevaa autoa reagoi keskenään älykkäästi simuloituina. Toiminnan vilskettä tarjoavat autojärjestelmän palokunnan sensaatiomaiset suurhälytykset, kun peräti 30 sammutusajoneuvoa lähtee liikkeelle palon torjuntaan. Knuffingenin lentokenttä on Guinnessin maailmanennätysten mukaan maailman suurin miniatyyrilentokenttä ja on toteutettu teknisesti viimeistä yksityiskohtaa myöten. Monimutkainen lentosimulointiohjelma ohjaa yli 40 lentokonetta, jotka nousevat ja laskeutuvat minuuttien tahdissa. Ihmemaassa elää tähän mennessä yli 265 000 asukasta. Elämän kaikki fasetit tulevat näytteille hienovaraisesti esitettyinä. Pyhimyksiä ja vähemmän pyhiä. Hyvinkin elinvoimaisia ihmisiä ja vähemmän eläviä. Syödään ja tullaan syödyksi. Supersankareita ja topakoita tyttöjä. Satuhahmoja, tarumaisia olentoja, sarjakuvasankareita ja tuttuja elokuvan sankareita. Toiset pistävät nenänsä kirjoihin, toisia vedetään nenästä. Koko matkalla korkeimmalta yli 6-metriseltä vuorelta haaveilevia teitä pitkin Grand Canyonin, lumisten maisemien ja idyllisten kylien läpi, salaisiin maanalaisiin tukikohtiin asti, miniatyyrimaisemat on toteutettu hienovaraisesti. Päivä miniatyyri-ihmemaassa kestää 15 minuuttia. Iltahämärän tullessa yöelämä herää taianomaisessa valossa. Kaikkialla ihmemaassa herätetään henkiin kätköissä olevia tarinoita. Nämä monet sadat viihteelliset toiminnat voidaan laukaista napin painalluksella laitteiston reunalta. Suklaa tehdä sokerirotille ja herkkusuille, delfiinit hyppimään, kondolit keinumaan, revolverisankarit kaksintaisteluun ja uusi elämä syntymään. Kaikki 350 ihmemaalaista kehittelee päivä päivältä aina uusia ideoita ja leikillisyyksiä. Maailmalla on vielä niin monta tarinaa tarjolla kerrottavaksi. Vuoteen 2020 mennessä seuraavat Monaco ja Ranskan Provence. Sen jälkeen Etelä-Amerikka. Mitä sen jälkeen tulee, on vielä avoinna, mutta me jatkamme rakentamista.